Tervetuloa kaikille kuuntelemaan URDIS eli urheiluseurojen digitaidot ja resilienssikyvykkyyshankkeen tuloksia. Ja tässä hankkeessa on ydinkysymyksenä on ollut, että ollaanko siellä Etelä-Karjalan urheiluseuroissa digikunnossa. Ja ihan ekana esittelen itteni, eli olen Antti Tykkylän hankkeen projektisuunnittelija tuolla Labamutti-korkeakoululla. Ja meillä tässä on hanketiimi kertomassa tuloksia sekä Labin että Eklun eli Etelä-Karjalan liikunnan ja urheilun näkökulmista. Ja ihan ekana tässä hankkeen projektisuunnittelija Johanna, projektipäällikkö Johanna Irjala tulee Labamutti-korkealta kertomaan meille lyhyesti hankkeesta. Kiitoksia. Ole hyvä, Johanna. Kiitos. Hanke toteutui ensinnäkin ajalla 1.1.2022 ja päättyy 31.8.2023. Ja hanke toteutettiin yhteistyönä Läpä-ammattikorkeakoulu ja Etelä-Karjalan liikunta ja urheilu ry:n Eklun kanssa Etelä-Karjalan alueella. Ja kohderyhmänä tässä hankkeessa on ollut alueen urheiluseurat ja seuratoimijat hallinnossa, kehittämistehtävissä sekä ohjaus- ja valmennustoiminnassa. Ja hanke on Euroopan sosiaalirahaston rahoittama hanke ja se on osa unionin COVID-19-pandemian johdosta aiheuttamia toimia. Ja tämä hanke on syntynyt tarpeesta pysyä mukana digitaalisuutta hyödyntävässä yhteiskunnan kehityksessä. Urheiluseurojenkin tulee löytää uusia toimintatapoja digitaalisuutta hyödyntäen, pysyäkseen mukana kehityksessä ja saadakseen edelleen ihmisiä osallistumaan ja sitoutumaan seuratoimintaan. Ja verkostotoiminen mahdollistaa kuitenkin erilaiset ja joustavat yksilölliset tavat osallistua seurojen toimintaan aikaan ja paikkaan sitomatta. Ja tavoitteena, niin kuin nimestäkin jo hankkeen nimestäkin voidaan todeta, niin on se seuratoimijoiden digiosaaminen lisääntyy ja hankkeeseen osallistuvat seurat ottaisivat käyttöön uusia toimintatapoja digitaalisuutta hyödyntäen, niin että verkossa toimiminen ja digitaalisten palveluiden hyödyntäminen tulisi vähitellen osaksi toimijoiden arkea ja seuratoimintaa. Näin lyhykäisesti. Ja, kiitos Johanna. Ja seuraavana meille kertoo valmentajien suunnattusta koulutusmateriaalista hankkeen asiantuntija Läpä-ammattikorkeasta Anna-Kaisa Loiri. Kiitos Antti. Ole hyvä Anna-Kaisa. Kiitos. Eli lasten ja nuorten urheiluvalmentajien ja urheilun ohjaajien osaamisen tukemiseksi on tässä hankkeessa toteutettu mobiilissa toimiva koulutusmateriaali, urheiluvalmennuksen ABC, sekä sen lisäksi valmentaja- ja ohjaajakoulutuksen osa Minä valmentajana verkkokoulutuksena. Tämän urheiluvalmennuksen ABC-materiaali on valmentajien ja urheilijoiden sekä heidän vanhempiensa käyttöön tarkoitettu. Tämän pääkohderyhmää valmentajissa ovat nuoret ja uransa alkutaipaleella olevat valmentajat. Ja tähän valmennusmateriaaliin on kerätty keskeisin tieto lasten ja nuorten fyysiseen ja psyykkiseen harjoitteluun liittyen. Ja ideana on se, että tieto on nopeasti saatavilla ja helposti silmäiltävissä. Tämän rakenne on suunniteltu kerroksittaiseksi niin, että ensimmäisellä sivulla näkee sisällön kokonaisuuden ja aihealueet, joiden kautta voi taas siirtyä tutustumaan kuhunkin aiheeseen. Jokaisesta kerroksesta voi siirtyä hieman syvemmälle tietoon tarvittaessa. Ja lisäksi materiaalipankkien avulla voi halutessaan syventää tietoaan kustakin aiheesta. Ja materiaalipankeista löytyy myös aiheisiin liittyviä podcasteja, ja näistä kokeneemmatkin valmentajat voivat aina hyötyä. Tässä materiaalissa valmennettavien ikä on jaettu alle ja yli 12-vuotiaisiin, ja erittäin tärkeä anti on kasvavan kehon huomioiminen valmennuksessa eri ikävaiheissa. Lisäksi materiaali sisältää etävalmennusoppaan ja harjoitevideoita valmennuksen tueksi.
Urheiluvalmennuksen APC toimii lisäksi myös hyvänä oheismateriaalina valmentaja- ja ohjaajakoulutuksen ohella sekä lisätietona nuorille urheilijoille itse. Tähän urheiluvalmennuksen ABC:hen pääset tutustumaan Etelä-Karjalan liikunnan ja urheilun verkkosivuilta sekä oheisella QR-koodilla. Se on vapaassa käytössä kaikille ja se on sitten saatavilla myös englanninkielisenä versiona. Lisäksi kehitimme tässä hankkeessa verkkokoulutusta lasten ja nuorten valmentajien ja ohjaajien osaamisen tukemiseksi. Minä valmentajakoulutus, joka on valtakunnallinen ensimmäisen tason valmentaja- ja ohjaajakoulutus, suunniteltiin kokonaan aikaan ja paikkaan sitomattomaksi verkkokoulutukseksi. Tässä verkkokoulutuksessa tutustutaan urheilijalähtöiseen valmennukseen sekä innostetaan ja tuetaan valmentamisen motiivien, osaamisen ja tavoitteiden tunnistamista. Valmentamista tarkastellaan osana valmennuksen toimintaympäristöä ja siellä tarvittavaa osaamista. Koulutuksen runkona toimii valmentajan polku. Minä valmentajaverkkokoulutus tulee Etelä-Karjalan liikunta- ja urheilu ry:n kautta valtakunnalliseen käyttöön. Kiitos. Kiitos Anna-Kaisa. Ja seuraavana meille kertoo sitten Etelä-Karjalan liikunta- ja urheilu ry:n projektipäällikkö Tomi Sillanvuo, että millä tavalla tämä digiosaaminen ja digityökalujen hyödyntäminen on lähtenyt käyntiin siellä Etelä-Karjalan urheiluseuroissa. Ole hyvä, kiitos. Tomi. Kiitos Antti. Tosiaan niin täällä Etelä-Karjalassa niin ollaan paikallisten urheiluseurojen kanssa tässä hankkeessa tehty töitä. Ja tämähän lähti liikkeelle, että kartoitettiin seurojen tarpeita ja olemassa olevia digitaitoja. Näitä selvitettiin kyselyillä ja erilaisilla työpajoilla. Ja sitten näitä digipalveluja esiteltiin seuroille ja järjestettiin koulutuksia niiden käyttöönottamiseksi. Ja tässä on teemoiksi valikoitunut tiettyjä kokonaisuuksia, tiettyjä pääkohtia. Sieltä seuroista nousivat esiin tällaiset asiat kuin toimivien verkkosivujen tarve, talous- ja taloushallinnon sähköisten työkalujen hyödyntäminen ja osaaminen tällä alueella. Yhtenä teemana digiturvallisuus. Ja sitten koettiin tällaiset erilaiset maksuttomat kokoontumiset ja viestinnän työkalut myös seuratoiminnassani erittäin tarpeelliseksi ja hyödylliseksi. Tässähän on ollut seurahallinnon väkeä, seuratoimijoita, vapaaehtoisia, talkoopohjalta toimivia sekä sitten ihan palkattuja seuratyöntekijöitä. Sitten yhtenä isona ryhmänä luonnollisesti nämä valmentajat ja ohjaajat, eli laajasti koko urheiluseurakenttä. Selkeästi on havaittu, että tarvetta digityökaluille ja niiden osaamisen parantamiselle ja hyödyntämiselle seuroissa on, ja innostus on ollut monessa seurassa kyllä ihan hieno positiivinen tässä hankkeen myötä. Ja uskoisin, että tästä on hyvä ponnistaa jatkoa ja viedä eteenpäin seuroissa näitä digihankkeita, digijuttuja myös tämän hankkeen päättymisen jälkeen. Tässä on rakennettu pohjaa, hyvää pohjaa seuratoiminnan digityökalujen hyödyntämiseen. Kokemukset ovat olleet todella positiivisia. Siinä tiivistettynä ja lyhykäisyydessään Eklun osa. No, kiitos paljon, Tomi. Ja mennään vielä katsoa, mitä tuloksia on saatu tuosta Seura Digitikkiin koulutuksesta, joka tässä hankkeen osana on järjestetty. Ja siitä me nyt tulee kertoa LAB-ammattikorkean asiantuntija Taino Orpani. Ole hyvä, Taino. Kiitos, Antti. Työpaketti kolmosessa kasattiin tällaisen tarvekysely ja sitten niin kuin myöhemmin työpajatoiminnan kautta sellaista markkinoinnin osaamisen vajetta urheiluseuroissa. Ja sitä kautta me saatiin kolme isoa
teemaa, jota me pyöritettiin sitten tällaisessa verkkokoulutuksessa. Se koulutus itsessään toteutettiin maaliskuun aikana. Ja kaikki materiaalit, joita verkkokoulutuksessa käytettiin, olivat tai perustuivat mikrooppimiseen, mikä tarkoittaa sitä, että siellä oli lyhyttä tällaista videomateriaalia, mallinnuksia, jotka olivat ajasta ja paikasta niin kuin riippumattomia. Meillä oli 3 eri osiota tässä markkinoinnin koulutuksessa, ja jokaisen itsenäisen opiskeltavan materiaalien jälkeen tai osion jälkeen, niin meillä oli yhteistapaaminen. Ja näillä tapaamisilla eri seurojen toimijat pääsivät keskustelemaan tästä rajatusta kokonaisuudesta. Laitatko Antti eteenpäin? Ja varsinkin nämä yhteiset sessiot koettiin erittäin onnistuneena, eli pystyttiin lisäämään tällaista niin kuin seurojen välistä yhteistä tekemistä rajatussa kokonaisuudessa, ja seurojen toimijat, eli nämä, jotka osallistuivat tähän koulutukseen, huomasivat, että koulutuskokonaisuus tuki sitä markkinoinnin osaamista lajista riippumatta, ja he pystyvät tekemään aika hyvin yhteistyötä ja miettimään sitä, että mitä voitaisiin tehdä yhdessä tällä alueella. Laita Antti eteenpäin. Ja koulutus nähtiin siis todella hyväksi, materiaalit nähtiin toimiviksi, ja selkeästi niin kuin yksi iso plussa siellä oli tämä näin, että tavataan keskenään, mietitään näitä asioita jäsennellysti ja mietitään sitä, että mitä voitaisiin yhdessä tehdä. Kuitenkin tämä koulutus muutaman poikkeuksen myötä siirtyi pikkasen aikaisemmaksi toteutettavaksi, eli nämä osallistujat näkivät, että tämä koulutuskokonaisuus voisi ehkä olla sellaisessa aikataulussa, että urheiluseuroilla on pikkasen hiljaisempaa, eli pystyisi keskittymään paremmin tähän kokonaisuuteen. Plus sitten nämä verkkotapaamiset, joita pidettiin, niin ne voisivat olla hieman myöhemmin, koska aika moni kuitenkin tekee seuratoimintaa tai osallistuu seuratoimintaa oman työnsä ohella. Eli kehittämistä tiedossa, ja tämä kokonaisuus siirtyy sitten niin kuin jatkossa mediamaisteriin pyöritettäväksi, eli tämä kokonaisuus tulee vielä olemaan valtakunnallisesti saatavilla. Kiitos. Ja kiitos, Taino. Kiitos tosiaan teille katsomisesta. Tässä ollaan tosi paljon kerätty saamaan aikaiseksi selkeästi, vaikka on lyhyt hankkeen toteutus. Ja tosi hienoa, että nämä hankkeen tulokset elämään ja kehittymään sinne Etelä-Karjalan liikunnalle ja urheilulle. Ja tässä vielä nämä esiintyjien nimet. Minä olen tosiaan Antti Tykkyläinen, projektisuunnittelija tällä ammattikorkeakoululla. Ja minun kanssa esiintymässä oli Johanna Irjala, projektipäällikkö, Anna-Kaisa Loiri, hankeasiantuntija, ja Taina Orpana, hankeasiantuntija LAP-ammattikorkeakoululta, ja Tomi Sillanvuo, projektipäällikkö tuolta Eklusta, eli Etelä-Karjalan liikunnan ja urheilu ry:stä. Ja kannattaa ehdottomasti lukea LabFocus-blogista lisää hankkeen tuloksia. Sinne on tehty tosi paljon julkaisuja tämän hankkeen aikana. Ja niitä voi etsiä sieltä hakusanalla urheiluseura digitikkiin tai urdis. Kiitos paljon.